Siitä vaan aloitat. Anna mennä vaan. Joo, ees tekemästä. Jotenkin tuntuu ihan sikaudelta. Ihan vähän näyttää. Siinä on. Ja nyt mä oon taas hirveen stressaantunut ja heittelen sitä palloa ilmaan. Moi, mä oon Alexander Westberg, mä oon freestyle-jalkapalloilija ja tää on mun kanava. Check it out! Mut erottaa varmaan aikana se, että mä oon tosi semmonen fanaattinen henkilö, että sit yrittää niinku panostaa siihen niinku hommaan 120%. Ja sit just se, että mä haluan tietenkin loppujen lopuksi olla aina se paras. No, mitä tää kanava tulee tulevaisuudessa sisältämään, se on vielä vähän arvotus. Mun varmaan pääpaino kuitenkin tossa Fudiksen puolella, mut varmasti tulee kaikennäköistä my daytä mun elämän kulusta ja niin edelleen. Mä oon kaikille ideoille avoin ja voit laittaa tuonne kommentteihin ihan mitä vaan ehdotuksia, niin mä oon melkein varma, että semmonen video tulee jossain vaiheessa sit kuitenkin tehtyä. Oikeastaan mä oon jo aloitellut videoiden tekoa, että täällä Splaylla tuli semmoista neuvoa, että ala kuvaamaan vaan ittees. Ja sit mä oon nyt tässä kuvannut pari viikkoa itteeni ja me laitetaan varmaan parit klipit pyöriä tähän videolle tän jälkeen jossain vaiheessa. Niin, eli kuitenkin ei. Aloita sitä futis-sanasta vaikka. Joo, futis. Niin, futis on ollut mun... Ei. Futis on ollut mun ykkösjuttu mun koko elämäni ajan ja mä oon nyt harrastanut tätä freestyle-jalkapalloa 7 vuotta. Ja mä oon nyt ajatellut, että on tullut aika vihdoin ja viimein tulla myös tänne YouTube-puolelle. Et mä oon aikaisemminkin tehnyt videoita tänne, mutta ne on ollut enemmänkin semmosia vähän
maisia videoita, pelkästään me niinku freestylaajien silmille, niin mä oon nyt ajatellut tehdä semmoista materiaalia myös tänne näin, mistä te tuutte ihan varmasti tykkäämään. Ja kaikenlaisia ideoita ja ehdotuksia videoihin tai jotain muuta vastaavaa, mitä te mun elämästä haluatte tietää tai nähdä, niin voi laittaa tonne kommentteihin. Ja en mä tiedä. Joku frendi kertoo, että joo, että tää on niinku ihan lajikin. Ja sit mä aloin treenata tätä ihan tosissaan ja oon treenannut tähän päivään asti. Ja tällä jutulla, mitä mä teen, niin mä oon itse asiassa tässä näin, missä mä nyt oonkin. Ja tää on aika hullua loppujen lopuksi, että tää laji on vienyt mua kaikkialle. Ja mä oon ollut ulkomailla, mä oon saanut mun parhaimmat kaverit sitä kautta. Ja en mä tiedä. Tää on ollut ehkä mun elämäni siistein juttu, jos ihan totta puhutaan. Mä olin joskus silleen TV:stä tuttu, talentista tuttu, mutta en mä enää oo. Mut nyt on sen takia osallistuttu talenttiin uudestaan, niin be ready for that. Anyways, kiva, että olette mun kanavalle tullut, eksynyt tai löytänyt tai jotain muuta kautta, mutta jos te haluatte kuitenkin pysyä mukana meiningeissä myös tulevaisuudessakin, niin muistakaa käydä tykkäämässä ja tilaamassa ja kommentoimassa ideoita, mitä seuraavaksi kuvataan teitä varten, rakkaudella, jos vain haluatte. Peace out.